No niin, kello alkaa olla kello 14, joten aloitellaan pikkuhiljaa tätä webinaaria, jonka aiheena on Itämeri ja Itämeren ruokavalio. Tämä webinaari järjestetään yhteistyössä John Nurmisen säätiön ja ammattikeittiöosaajien kanssa. Meillä on varsin tiivis iltapäivä tässä tiedossa ja esitykset kuunnellaan kutakuinkin yhteen pötköön, mutta voitte tässä webinaarin aikana kirjoitella ajatuksia, kommentteja, kysymyksiä sinne chat-alustalle ja pyrimme palaamaan niihin sitten tuolla webinaarin loppupuolella. Webinaarin jälkeen lähetämme teille palautekyselyn, johon myös toivomme vastauksia ja kysymyksiä. Ja saatte sitten mahdollisesti tästä ainakin osia tästä webinaarista tallenteena. Mutta kurkataan sitten vähän tuota ohjelmaa, mitä meillä on tiedossa. Eli hyvät kuulijat, jokainen teistä on varmaan kuullut sanonnan, että Itämeri on maailman saastunein meri. Tähän saamme varmasti vastauksia iltapäivän aikana, eli pitääkö tämä sanonta enää paikkansa. Ja toisaalta, mitä meistä jokainen voi kuluttajana tehdä Itämeren hyväksi? Saamme myös katsauksin uusista pohjoismaista ravitsemussuosituksista ja kuinka ne peilautuvat aika hyvin Itämeren ruokavalioon. Meille jokaisellehan on käsitteenä tutumpi ehkä Välimeren ruokavalio, mutta itse asiassa, jos tarkkaan miettii, niin Itämeren ruokavalio voi joiltakin osin olla jopa terveellisempi Välimeren ruokavalio verrattuna. Saamme myös kuulla mielenkiintoisen esimerkin siitä, miten kotimaisesta kalasta tai Itämerestä pyydetystä kalasta voidaan jalostaa maukasta ruokaa aina sinne ammattikeittiöosaajien asiakkaiden lautasille asti. Kuulemme myös vähän tarkemmin siitä, mikä on Itämeripäivä. Ehkä osa teistä on sitä jo siellä viettänytkin ja asiakkaille järjestänyt jotakin tempauksia aiheeseen liittyen, mutta kuulemme tuolla webinaarin loppupuolella vähän tarkemmin vinkkejä, miten sitä voisi vielä nostaa siellä esille. Eli tämähän on päivä, jota vietetään perinteisesti elokuun viimeisenä päivänä. Ihan tuolla webinaarin loppupuolella kutsumme teidät ruokapalveluammattilaiset osallistumaan Itämeri-päivän aiheeseen reseptikilpailuun. Eli toivomme ideoita, reseptejä, uusia tai jalostettuja reseptejä, joita voisimme mahdollisesti hyödyntää sitten siellä Itämeripäivää vietettäessä. Mutta nyt kutsun linjoille iltapäivän ensimmäisen puhujan. Hän on Miina Mäki. Se on Nurmisen säätiöstä ja teemana tosiaan on Itämeren tila ja Itämeren ruokavalio ja miten me kukin voimme käyttäytymisellä vaikuttaa Itämeren kuntoon. Ole hyvä. Kiitoksia paljon ja tervetuloa myös minun puolesta tähän webinaariin. Työskentelen tosiaan erityisasiantuntijana jo Nurmisen säätiöllä ja koulutustaustani on tuolla meribiologian puolella. Ja puhutaan vähän ensin Itämeren tilasta ja sitten tuosta ruokavalion linkistä, että minkälainen merkitys sillä, mitä me syödään, niin on sitten tuohon Itämeren hyvinvointiin. Tässä on tämmöinen varmaan monelle jo tutunkin kaltainen kuva kesäiseltä Itämereltä. Tämä kuva on nyt tuosta läntiseltä Suomenlahdelta ja Saaristomereltä muutaman vuoden takaa, mutta ne tuoreemmatkin kuvat näyttää ihan samankaltaisilta. Eli kaikki toi vihreä kauniin näköinen kiehkura tuossa meren pinnallahan on sinilevää ja aika massiiviset kukinnat nähdään siinä. Ja se antaa nyt vähän sitten viitteitä siitä, miten meidän meri voi. Eli silloin kun kesäisin näyttää tältä, niin tilannehan ei ihan ihanteellinen vielä ole. Katsotaan vähän tarkemmin sitten,
mistä tuossa on kysymys. Eli sinilevähän on yksi merkki meren rehevöitymisestä, eli siitä, että mereen päätyy liikaa semmoisia ravinteita, mitä levät ja kasvit kasvuunsa tarvitsee. Pääosin fosforia ja typpeä, ja sitten kun sinilevästä puhutaan, niin fosfori on sitten vielä se merkityksellisempi ravinne. Ja ihan tuoreen Itämeren suojelukomission raportin mukaan niin 90% koko Itämeren alueesta kärsii yhä tästä liian ravinnekuorman aiheuttamasta rehevöitymisestä. Ja sitten Suomea ympäröivillä avomerialueilla tilanne on välttävä ja rannikkovesissäkin tyydyttävä. Eli se tarkoittaa sitä, että niitä tosiaan sinileväkukintoja siellä avomerellä esiintyy, ja myöskin meidän rannikkovesissä on sitten niitä rehevöitymisen merkkejä miltei kaikkialla. Ja heikoin tilanne on sitten tässä eteläisellä vesialueella meillä, eli Suomenlahdella ja Saaristomerellä. Ja tässä kuvassa nähdään viime elokuulta Suomen ympäristökeskuksen Aranda-tutkimusaluksen keräämää tietoa. Ne tekee aina vuosittain useamman tällaisen seurantamatkan Itämerellä. Itse asiassa tälläkin hetkellä Aranda on parhaillaan siellä talviseurantaa tekemässä. Eli varmaan tuossa helmikuun aikana kuullaan sitten tuloksia, miltä tilanne näyttää Itämerellä nyt. Ja sinnehän tuli tuossa, uutisoitiin tämmöisestä suolapulssista, joka tuo sitten tuolta Pohjanmeren puolelta uutta hapekasta vettä Itämereen, niin toivottavasti saadaan sitten kuulla, onko sillä ollut parantava vaikutus nyt sitten Itämeren syvänteiden tilaan. Mutta tämä elokuun tilanne näyttää nyt siis siltä, että kaikki mitä punaisempi, niin sitä enemmän sellaista liukoista fosforia siellä vedessä pohjan lähellä on, ja se tarkoittaa samalla sitä, että siellä on myöskin alhaiset happipitoisuudet, koska hapettomissa oloissa se fosfori liukenee sieltä meren pohjasta takaisin veteen kiertoon, ja on sitten myöskin niiden sinilevien ja muiden levien käytettävissä. Ja tällä suolapulssilla saattaa olla sellainen positiivinen vaikutus, että kun se tullessaan sitten hapettaa sitä syvänteiden vettä, niin se saa sen fosforin sitoutumaan sinne pohjaan takaisin, mutta sitten silloin meille sellaisia haittavaikutuksiakin mahdollisesti, että se työntää sitten edellään tätä tämmöistä vanhaa hapetonta ja ravinteikasta vettä kohti pohjoista Itämerta ja meidän rannikkoa, eli tämän suolapulssin seurauksena saatetaan meidän rannoilla nähdä sitten ensi kesänä entistä komeammat sinileväkukinnot, mutta siitä ehkä saadaan lisää tietoa tosiaan Arandan matkalta, niin kannattaa seurata uutisia. Vielä emme sitä tiedä. Mutta sitten tässä tuoreessa raportissa kuitenkin on positiivisiakin merkkejä. Eli joillakin meidän rannikkoalueilla meri kuitenkin voi hyvin ja on toipunut muutaman vuosikymmenen takaisesta kuormasta, tai toipumisen merkkejä ainakin on nähtävissä. Eli rakkohauru, mikä on tämmöinen puhtaan veden indikaattori, niin on paikoin palannut vanhoille kasvupaikoille, ja myöskin koko Itämeren alueella ravinnekuormitus mereen on ihan merkittävästi vähentynyt, mutta ei vielä riittävästi. Eli tekemistä riittää, että saataisiin sitten tilanne kohenemaan. Ja kun puhutaan rannikkovesistä, niin silloin se on meidän ihan oma Suomesta tuleva ravinnekuormitus, mikä niiden tilaan vaikuttaa. Saaristomerellä ja ulkosaaristossa sitten myöskin tuo Itämeren pääaltaalta tuleva vesi, mutta mitä sisemmäs saaristoon ja lähemmäs rantaa mennään, niin sitä isompi vaikutus on sitten meidän ihan omalla kuormituksella. Tässä on sitten vielä tämmöinen havainnollistava kuva siitä, että miksei se meri voi jo paremmin, vaikka se ravinnekuormitus on merkittävästi vähentynyt. Eli tuossa tuo vaakasuora viiva, maximum allowable input, kuvaa sitä kestävän ravinnekuorman tasoa.
Eli tuo on se määrä fosforia, minkä se meri pystyisi joka vuosi ottamaan vastaan ilman, että se aiheuttaisi sitä rehevöitymistä. Mutta kuten nähdään, niin tuolta 40-luvulta asti se taso on ylittynyt joka vuosi. Ja kaikista suurin kuorma on ollut tuolla 70-, 80-, 90-luvuilla. Ja täytyy muistaa, että kun puhutaan vuosittaisesta kuormasta, niin kaikki se mereen päätynyt fosfori, niin sehän on siellä. Se ei häviä sieltä mihinkään. Se pikkuhiljaa osa varastoituu pohjaan ja osa kulkeutuu sitten Pohjanmerelle virtausten mukana. Mutta suurin osa tästä vuosikymmenien aikana mereen päätyneestä kuormasta on siellä yhä. Ja sen takia se meren tilan paraneminen vie aikaa, vaikka ne päästöt on nykyisellään jo aika lähellä sitä kestävää tasoa. Eli lisää työtä tarvitaan, että saataisiin sitten kuormaa vähennettyä niin, että se meren toipuminenkin saataisiin kiihtymään nykyisestä. Vaikka suunta on oikea, niin vielä on siis tekemistä. No, kun puhutaan meidän rannikkovesistä, niin voidaan sitten miettiä, että mistä se ravinnekuorma tulee. Tässä on tämmöinen suuntaa antava ilmakuva. Tämä on 3-4 vuoden takaa. Vuonna 2020 meillä oli talvi, jolloin tänne Etelä-Suomeen ei oikeastaan tullut talvea ollenkaan. Eli vettä satoi tähän aikaan vuodesta ja maa oli sula, mutta tietenkään talvella meillä ei ole valtaosassa esimerkiksi peltoja, niin ei kasva mikään. Ja sitten kun siihen lisätään ne rankkasateet, niin tämä on se lopputulos, eli se paljaalta maalta huuhtoutuvan kuorman määrä on aika massiivinen. Tässä vielä sitten tämmöisenä taulukkopylväsdiagrammina sama ilmiö samalta vuodelta, eli nuo siniset tolpat kertoo semmoisen 20 vuoden ajan keskivarvon fosforivirtaamasta Saaristomereen. Ja nuo oranssit tolpat kuvaa sitten sitä, mitä tapahtui tuossa äskeisessä ilmakuvassa. Eli se, mitä huuhtoutui sitten tämän leudon talven sateiden mukana, niin oli ihan valtava määrä. Ja valitettavasti ilmastonmuutos tulee sitten meillä todennäköisemmin lisäämään näitä leutoja talvia ja talviaikaisia vesisateita. Ja sitä myöten on ennustettu, että fosforikuorma voi kasvaa jopa yli 30% ja typpikuormituskin kolmanneksella tämän hetkisestä. Ja suurin kuorma tulee sitten noilta peltoalueilta. Ja meillä on tässä ilmakuvassakin esitetty alue tuossa kartalla, tämä punaisena hehkuva HELCOMin hotspotiksi nimeämä kuormitusalue, eli tämä on tämmöinen maataloudesta peräisin olevan ravinnekuormituksen määrää kuvaava kartta kilogrammaa per neliökilometri, niin siitä näkyy oikeastaan se sama, että mikä on meillä Suomessa se hajakuormituksen suurin painopiste. Samalla täytyy kuitenkin muistaa, että meillähän on pitkä rantaviiva ja paljon isoja jokia, jotka myös tuo koko meidän rantaviivan mitalta sitä kuormitusta Itämereen. Ja myöskin metsätaloudesta ojitetuilta turvemailta erityisesti, niin valuu tuonne Pohjanlahden alueelle ravinteita, ja sitä ei sovi unohtaa, että vaikka Perämeren tilanne tällä hetkellä on edelleen hyvä, niin sielläkin kuitenkin on useampana vuonna jo ollut kasvussa ne fosforipitoisuudet pohjanläheisestä vedestä, eli täytyy muistaa, että ei keskitytä vain yhteen alueeseen, vaan tehdään sitä kuormituksen vähentävää työtä sitten kaikkialla, missä sitä tarvitaan. Yksi tämmöinen nopea ensiapu on peltojen kipsikäsittely, mitä meidänkin useassa hankkeessa ollaan edistetty. Eli se on tämmöinen ensiaputoimi. Sillä voidaan vähentää pelloilta eroosiota ja myöskin liukosen fosforin kuormaa jopa 50% välittömästi. Ja se on siitä hyvä keino, että vaikka se vaikutus on rajallinen joitain vuosia, niin se antaa meille lisäaikaa, mitä me tarvitaan siihen, että me päästään kiinni sinne sen
kuormituksen juurisyihin, eli mistä johtuu se, että meidän pelloilta ja maatalousmailta valuu niin paljon ravinteita Itämereen. Eli tämä on yksi keino, ja sitten lisäksi tietenkin tarvitaan ihan tämmöisiä niin kuin muutoksia siinä, miten meidän peltomaata käsitellään, että saadaan se pitämään ne ravinteet siellä pellossa ja kasvien käyttöön eikä vesistöihin. Ja siihen ensisijaisesti sitten tarvitaan tämmöistä pitkäjänteistä työtä yhteiskunnan ohjauskeinojen eli maataloustukien ja tämän tyyppisten muokkaamiseen niin, että saadaan ne toimet kohdennettua oikein. Meidän viljelijät hän tekee parhaansa, että saataisiin ruokaa pöytään ja he ei niin kuin halua tieten tahtojen vesistöjä kuormittaa, mutta heidän toimintaa ohjaa sitten pääosin se, miten meidän ohjauskeinot toimii. Ja sitten jos mennään näihin juurisyihin, niin yksi niistä on meidän tapamme viljellä ja tuottaa ruokaa. Suomalaisen kuluttajan aiheuttamista rehevöitävistä päästöistä jopa puolet tulee ruoasta, eli ruoan tuotannosta käytännössä. Ja alkutuotanto on se suurin maatalouden ympäristövaikutusten aiheuttaja. Se johtuu pääasiassa tällaisesta ilmiöstä, mitä kuvaa tämä oikeanpuolinen kuva Yhdysvalloista, mutta tämä sama ilmiö on meillä täällä Suomessa ja kaikkialla Euroopassa, oikeastaan kaikkialla, missä tämmöistä modernia tehomaataloutta harjoitetaan. Eli ennen toista maailmansotaa maatalous oli tämmöistä pientilavaltaista suljetun kierron toimintaa, eli tilalla tuotetut ravinteet, eläinten lanta käytännössä, niin käytettiin sitten peltojen viljelyskasvien lannoitukseen ja sitten se kiersi takaisin eläinten rehuksi ja se niin kuin tavallaan ravinne, mitä tilalla syntyi, niin käytettiin siellä. Mutta sitten kun ruvettiin tehokkaammin tuottamaan kasveja, oli ne sitten rehuksi tai ihmisruuaksi, niin tarvittiin mineraalilannoitteita ja sitten ei enää tarvittukaan lantaa, joten viljely keskittyi tietylle alueelle ja eläintilat vähitellen keskittyi toisille alueille ja sitten näillä alueilla, missä on paljon eläintuotantoa, niin syntyy ylimäärin lantaa tällä hetkellä siihen nähden, mitä siellä samalla alueella kasvitilat pystyy hyödyntämään tai tarvitsee. Ja siitä johtuu sitten se, että meillä on tällä hetkellä alueita, missä on maaperässä fosforia varsinkin, kun se on semmoinen maaperään kerääntyvä ravinne, niin ihan ylimäärin. Eli se saattaa siellä maassa 30 vuotta pysyä se fosforin taso korkeana, vaikka lannoitus lopetettaisiin nyt tällä hetkellä, eli se niin kuin kestää aikaa, kun kasvit sitä sieltä sitten vähitellen käyttää. Ja kuitenkaan peltojen lannoitusta ei voi kokonaan lopettaa, koska silloin meillä ei olisi ruokaa, eli tarvitaan tämmöisiä uuden tai vanhan tyyppisiä toimia siihen, että saadaan tämä ravinnekierto toimimaan uudestaan niin, että mahdollisimman vähän tuotaisi ulkopuolelta ravinnetta ja hyödynnettäisi sitten paremmin sitä ravinnetta, mitä meidän eläintuotannosta syntyy. Suomessakin sitten jopa 70% peltoalasta kuitenkin käytetään eläinperäisen ravinnon tuotantoon. Eli siinä on toinen sellainen, että mehän syödään koko ajan enemmän lihaa. Ja jos miettii, että jos tämä peltoala kaikki käytettäisiin sitten suoraan ihmisruoan tuotantoon, niin mehän tarvittaisiin paljon vähemmän peltoa, jos kasviksia syötäisiin kasviperäistä ravintoa enemmän. Eli tämä on tämmöinen maailmanlaajuinen haaste. Ja Suomessa on sitten vielä erityisalueita tämmöisiä, missä on paljon turvepohjaisia peltoja, ja ne on sitten sekä ilmasto- että vesistönäkökulmasta hankalia, koska niillä se kuormitus on suuri, vaikka tehtäisiin kaikki keinot sen vähentämiseksi, niin se maaperä vaan on siellä sellainen, että se turve hajotessaan vapauttaa sekä ravinteita että sitten hiilidioksidia kivennäismaapeltoihin nähden paljon enemmän. Seuraavaan. Ja sitten toki meillä on ruokavalinnoilla muitakin vaikutuksia kuin nämä rehevöittävät päästöt, eli
Ilmasto on tietenkin sellainen, mistä paljon puhutaan, ja Suomessa noin neljännes kuluttajan ilmastovaikutuksesta tulee suoraan siitä, mitä me syödään. Ja enin osa siitä sitten tästä eläinperäisestä ruuasta, eli naudanlihasta, maitotuotteista ja juustoista. Globaalisti myöskin tämä maatalouden ja nimenomaan lihantuotannon luontovaikutus on iso, eli se kiihdyttää luontokatoa ja metsän häviämistä, kun raivataan uusia peltoja niin kuin rehuviljelyyn ja myöskin laitumeksi sitten erityisesti tuolla lämpimmillä leveysasteilla, mutta myös Suomessa raivataan uutta peltoa ihan lannanlevityksenkin tarpeisiin. Maailmanlaajuisesti maatalous on suurin makean veden kuluttaja. Meillähän riittää täällä pohjoisessa makeaa vettä ja sateita, mutta kaikkialla tilanne ei ole sama, eli se on paikoin kasvava ongelma. Ja suomalaisen kuluttajan ruokavalintojen luontovaikutuksista melkein kaikki voisi sanoa, tai 90% kohdistuukin Suomen ulkopuolelle. Eli tätä ei usein tulla ajatelleeksi, että se mitä me valitaan syödä, niin sen lisäksi, että se vaikuttaa meillä täällä paikallisesti, niin se vaikuttaa myös aika monessa paikkaa maailmalla. No, mitä me voitaisiin sitten tehdä, jotta me saataisiin näitä meidän ruokavalintojen vaikutuksia ympäristön kannalta kestävämpään suuntaan, niin nämähän on tavallaan jo tuttuja kaikille, eli suositaan entistä enemmän niitä kasviksia ja mielellään lähellä tuotettuja kasviksia. Tietysti sitten Suomessa talvella on vähän haastavaa tuottaa, että siinä on aina nämä niin kuin, mistä asti kannattaa kuljettaa kysymykset, mutta ylipäätään kasvisten suosiminen liha-aterioiden sijaan niin on joka tapauksessa askel kestävämpään suuntaan. Eikä se tarvitse olla mikään tietenkään sellainen mustavalkoinen, että nyt lopetetaan kaikki lihan syönti, vaan sitä voi ihan niin kuin asteittain sitten korvata joitain aterioita joko kasvipohjaisilla tuotteilla tai sitten kestävästi pyydetyllä lähikalalla, joita esimerkiksi Itämeressä on särkikalat ja sitten tämmöinen kestävistä kannoista pyydetty silakka. Ja nehän on siitäkin hyviä vaihtoehtoja, että kalastushan itse asiassa poistaa sieltä vesistöstä ravinteita. Eli se on ihan semmoinen konkreettinen keino pienentää sitä omaa Itämeren jalanjälkeä. Ja myöskin maitotuotteita voi sitten tarpeen mukaan ja harkinnan mukaan korvata näillä kasvipohjaisilla vaihtoehdoilla. Ja tässä on vielä sitten tämmöinen harjoitus, mikä me tehtiin yhdessä Helsingin Sanomien ja Suomen ympäristökeskuksen kanssa joitain vuosia sitten. Eli tämä on ihan tutkimustietoon perustuva Itämeri jalanjälkilaskuri, ja täällä pystyy ihan kuka vaan käymään laskemassa sitten, että mikä se omien valintojen ja ruokavalion vaikutus Itämeren rehevöitymiseen on. Täällä löytyy myöskin muita kulutuksen osa-alueita tästä laskurista, niin kuin asuminen ja liikkuminen, mutta kun puhutaan Itämerestä ja sen ravinnekuormituksesta, niin ruokavalion merkitys on ilman muuta kyllä se suurin. Tässä nyt tämmöinen lyhyt alustus, miten voidaan Itämeri ystävällisesti syödä, ja kiitos mun puolesta, ja kohta kuullaan sitten toivottavasti lisää ihan käytännön vinkkejä, mitä kaikkea siihen Itämeri ystävälliseen ruokavalioon sitten voi sisältyä. Kiitos Miina, ja tosiaan kiitos tästä esityksestä liittyen siihen, että mistä se Itämeren ravinnekuormitus on syntynyt ja kuinka paljon nyt jo tällä hetkellä tehdään Itämeren pelastamiseksi. Oli myös hyvä, että otit esille tuon Itämeren hiilijalanjälkilaskurin, eli sieltä voi jokainen miettiä niitä omia tekosiaan, eli millä tavalla voi vaikuttaa sitten Itämeren kuntoon. Mutta nyt toivotan linjoille tervetulleeksi Virpi Kemin ammattikeittiöosaajista, ja samalla aiheella jatketaan, mutta nyt tosiaan ehkä tarkemmin mennään sitten niihin ruokavalioasioihin. Ole hyvä. Kiitos. Mä tästä ensin laitetaan tämä jako
näkymä päälle, niin siinä voi mennä pieni hetkonen. Kiitos Miinalle, oli todella hyvä pohjustus tähän mun aiheeseen, plus että sieltä tuli itsellekin ihan älyttömän paljon niin kuin uusia asioita. Nyt mä kysäsen vielä sieltä Marjut, että näkyykö multa nyt tämä mun ensimmäinen dia? Oikein hyvin näkyy, kyllä. Hyvä. Eli hyvää iltapäivää kaikille. Munkin puolesta Marjut tuossa tekikin pikaisen esittelyn, eli mun nimi on Virpi Kemi. Tällä hetkellä työskentelen ammattikeittiöosaajissa ja paljon on tekemisissä näiden kestävän kehityksen hankkeiden kanssa, missä me ollaan ammattikeittiöosaajina mukana. Mun tausta on hyvin vahvasti tuolla ravitsemustieteessä, kuten tulette tästä luennostakin huomaamaan. Ja sen lisäksi mun taustalta löytyy hyvin paljon ruokapalvelun johtamista ja kehittämistä. Eli näitä molempia aspekteja on nyt tähän mun luentooni laittanut sisälle. Tässä mun esityksessä sä tuut kuulemaan, että miten koostetaan täyspainoinen monipuolinen ruokavalio. Mä tiedän, että varmasti te sen kaikki tiedätte, mutta tehdään semmoinen lyhyt pohjustus tähän, jotta päästään itse aiheeseen sitten käsiksi. Lisäksi tehdään pieni vertailu maailmalla terveellisemmäksikin ruokavalioksi tituleeratun Välimeren ruokavalion ja sitten meitä hieman läheisemmän Itämeren ruokavalion välillä. Samalla mä avaan teille sitä, että mitä nämä ruokavaliot pitää sisällä. Sen jälkeen mennään tarkastelemaan, että miten tämä Itämeren ruokavalio istuu sinne viime vuonna julkaistuihin pohjoismaisiin ravitsemussuosituksiin. Istuuko vai onko siellä jotain ristiriitoja vai löytyykö yhteneväisyyksiä? Ja sitten tarkastellaan myös, että miten nämä kaikki mun edellä mainitsemani asiat niin linkittyy sinne ruokapalveluihin. Miten tarkoittaa sieltä ruokapalvelujen näkökulmalta? Ja sitten siellä mun esityksen lopussa mä esittelen hyvin lyhyesti yhtä tähän aiheeseen todella läheisesti liittyvää hanketta. Ja kerron siitä, miten ruokapalvelut pystyy sitä hyödyntämään. Ja sitten loppuhuipennuksena mulla on teille pieni yllätys. Eli lopuksi niin esittelen teille yllätysvieraan, joka pitää lyhyen kommenttipuheenvuoron tähän aiheeseen liittyen. Mutta vieraan mä paljastan teille vasta siellä mun esityksen loppupuolella. Suosittelen, että pysytte koko esityksen mukana, niin kuulette myös sitten vieraan tärkeän kommenttipuheenvuoron. Mutta lähdetään liikkeelle ensin muistuttelemalla pikkusen mieliin sitä, että miten koostetaan täyspainoinen monipuolinen ruokavaliokokonaisuus. Ruokapyramiidi tai ruokakolmio, kummalla nimellä sitä kulloinkin kutsutaan, niin on esimerkki tavasta havainnollistaa terveyttä edistävän ruokavalion koostamista. Tässä kuvassa meillä näkyy viimeisimmät kansalliset ravitsemussuositukset tämmöisen pyramidin muotoon laitettuna. Ja me nähdään sieltä, että se meidän ruokavalioittemme perusta, niin se pitäisi muodostua täältä näistä kasvikunnan tuotteista. Ja sitten kun mennään kattoon, niin siinä toisella tasollahan siellä on meillä sitten viljavalmisteet ja perunat. Ja siitä kun ylöspäin kiivetään, niin sieltä löytyy ne vähärasvaiset maitovalmisteet, kasviöljyt, margariinit, pähkinät, siemenet. Ja taas kun mennään pyramidia ylöspäin, niin sitten mukaan tulee kalaa, erilaiset lihat ja kananmuna. Ja sitten siellä ihan ylimpänä meillä löytyy ne harvoin nautittavat herkut, tässä kuvattuna nimellä sattumat. Ja kun me puhutaan terveyttä edistävästä ruokavaliosta, niin me verrataan sitä usein pikkusen väärin perustein sekaruokavalioon, jota pidetään usein niin sanotusti standardina. Mutta kun me tarkastellaan tuota ruokapyramidia, niin sitten käy hyvin selkeästi ilmi, että se ruokavalio, itse kunkin ruokavalio voidaan koostaa monella eri tavalla. Ei ole yhtä ainutta oikeaa koostamistapaa. Ruokavalio voi sisältää lihaa, se voi sisältää kalaa, mutta yhtä hyvin se voi olla esimerkiksi tämmöinen lakto-ovo-vegetaarinen tai lakto-vegetaarinen ruokavalio. Tässä nyt muutamia ruokavalioita mainitakseni. Nyt sä ehkä jo pohdit siellä, että no entäs sitten se vegaanin ruokavalio, mitenkäs se istuu tähän minun esittelemäni ruokapyramiidi. Otetaanpa siihen viereen tämmöinen vegaaninen ruokapyramiidi ja tarkastellaan hieman, että miten se vegaanin ruokavalio voitaisiin koostaa samalla tavalla täysipainoiseksi ja monipuoliseksi. Jos me verrataan näitä kahta, niin siellä näkyy yksi semmoinen ihan oleellinen ero. Heti kättelyssä tietysti oleellinen ero on siinä, että vegaanisessa ruokapyramidissa on vain niitä kasvikunnan tuotteita mukana. Mutta tässä, jos huomaatte, niin täällä
tämän pohjan muodostaakin, eli sen ruokavalion perustan muodostaakin nyt sitten viljavalmisteet ja perunat. Ja vasta toisella tasolla täällä löytyy nämä marjat ja vihannekset ja hedelmät ja sienet ynnä muut. Ja miksi näin? Niin tämä järjestys auttaa saamaan sinne vegaanin ruokavalioon ensinnäkin riittävästi energiaa ja toisekseen niin vegaanillehan nämä viljavalmisteet on tosi oleellinen proteiinin lähde, niin tällä samalla turvataan sitä vegaanin proteiinin saantia. Ja kuten me huomataan, niin siellä vegaanisessa, eli tässä oikealla olevassa ruokapyramiidissa, siellä on mukana myös ravintolisät ja vitamiineilla ja kivennäisaineilla täydennettyjä tuotteita. Ja tämä siksi, että pelkät kasvikunnan tuotteet ei ihan riitä takaamaan ihan kaikkia elimistön tarvitsemia ravintoaineita, mutta tämän vegaaniruokavalionkin, niin siitä saadaan ravitsemuksellisesti täyspainoinen ja monipuolinen, kun se osataan koostaa oikein. Ja tämä on nyt yksi vaihtoehto esimerkiksi hyödyntää tätä Vegaaniliiton sivulla olevaa vegaanista ruokapyramidia ja lähteä koostamaan sitä vegaanin ruokavaliota tällä lailla. No, jos ajatellaan terveyttä edistäviä ruokavalioita, niin ehkä tutkituin, tunnetuin ja eniten terveysvaikutuksiensa vuoksi kehutuin ruokavalio on tämä Välimeren ruokavalio. Voisin veikata, että siellä tuskin linjoilla on ketään tämä ruokavalio ei ole, kukaan ei ole törmännyt joskus, että Välimeren ruokavaliota puhutaan, että se on maailman terveellisin ruokavalio. Mutta miksi sitä puhutaan niin paljon ja miksi juuri tämä, eli Välimeren ruokavalio, nostetaan yleensä aina esimerkiksi terveyttä edistävästä ruokavaliosta? Mitä siellä on oikein taustalla? Jos tarkastellaan sitä, että mitä se Välimeren ruokavalio pitää sisällään, niin siellähän on runsaasti kasvikunnan tuotteet. Sieltä löytyy vihanneksia, hedelmiä, palkokasveja, pähkinöitä, kalaa, oliiviöljyä, täysjyväviljaa. Niitä tuossa, mitä mä toin äsken tuohon esille, niin niitä suositaan. Ja sitten siinä vieressä olevalla sinisellä osuudella on niitä, mitä sitten taas olisi oltava niukasti vaan siellä ruokavaliossa. Ja tämmöisellä ruokavaliolla on tutkimuksissa havaittu olevan edullisia vaikutuksia sydän- ja verisuoniterveyteen. Ja tutkimukset on myös todenneet, että siellä Välimeren ruokavaliolla niin sillä on hyvätekeviä vaikutuksia esimerkiksi verensokeriin ja diabeteksen ehkäisyyn. Ja onpa myös tutkimuksista saatu viitteitä siitä, että runsaasti kasviksia ja kalaa sisältävä Välimeren ruokavalio on yhteydessä matalampaan masennusriskiin, kun taas semmoinen ruokavalio, jossa on paljon kovaa rasvaa ja pitkälle prosessoituja ruokia, niin semmoinen voisi sitten lisätä sitä masennusriskiä. Mut mitkä tekijät voisi sitten selittää sitä Välimeren ruokavalion terveellisyyttä? Ja nyt puhutaan etenkin näistä edullisista vaikutuksista sinne sydän- ja verisuoniterveyteen. Ja yksi tämmöinen tekijä on tämä ruokavalion pienempi energiatiheys. Eli kun ajatellaan, että siellä se pohja muodostuu niistä kasvikunnan tuotteista, niin me tiedetään, että niissä on paljon vähemmän energiaa niissä kasviksissa. Ja näin ollen, niin siellä on myös vähemmän sitä energiaa. Toinen seikka, mikä tukee tätä sydän- ja verisuoniterveyttä tukevia vaikutuksia, niin on tämä oliiviöljyn käyttö, koska oliiviöljyn käytön kautta niin sinne tulee vähemmän sitä verisuonille haitallista kovaa eli tyydyttynyttä rasvaa ja sitten taas puolestaan runsaasti sitä pehmeää rasvaa. Ja kun katsotte tuota oranssilla olevia ruokia, niin oliiviöljyhän ei ole ainut tämän pehmeän rasvan lähde, vaan sieltä löytyy monia muitakin. Ja sitten ruokavaliossa on runsaasti myös kuituja ja antioksidantteja, koska se pohjautuu tälle kasvikunnan tuotteelle. No ei ole kuitenkaan pakko lähteä sinne merta edemmäs kalaa, vaan täältä kotikonnuiltakin löytyy terveyttä edistäviä vaihtoehtoja. Ja Marjothan tuossa alussa jo esitteli sitä lyhyesti Itämeren ruokavaliota, että sieltä tämäkin on tämmöinen terveyttä edistävä vaihtoehto. Ja näin on. Ja Itämeren ruokavaliohan onkin tehty vastineeksi tälle Välimeren ruokavaliolle. Ja tarkastellaanpa tätä hetkinen lisää. Mä oon ottanut muutamia tämmöisiä lehtiotsikoita tuohon tähän Itämeren ruokavalioon liittyen. Itämeren ruokavaliohan pitää sisällään runsaasti marjoja, kasvikunnan tuotteita, kalaa, erinomaisen rasvahappokoostumuksen omaavaa rypsiöljyä ja täysjyväviljaa. Ja myös tällä ruokavaliolla niin sillä saadaan myös aikaiseksi hyviä terveysvaikutuksia ja samalla me suositaan niitä kotimaisia ja lähialueen raaka-aineita. Ja Itämeren ruokavaliolla onkin todettu tutkimuksissa, että sillä on myös ne edullisia terveysvaikutuksia. Ja jos olet kiinnostunut näistä
lukemaan lisää, niin suosittelen tuota mun tässä dialla näkyvää alimpaa linkkiä. Siinä on lyhyesti ja selkeästi nämä ydinasiat esille tuotu, että miksi ja mitä. Tämä on Kanerva ja Männistön tuolta THL:stä kirjoittama artikkeli, joka mun mielestä on hyvin selkokielinen, että vaikka perustuu tutkimuksiin, kerrotaan tutkimuksista, niin ei ole niin kuin semmoinen hirveän monimutkaisesti asioita esitetty, vaan hyvin yleistäen ja kertoen käytännön esimerkkien kautta. Eli suosittelen tutustumaan siihen. No, Itämeren ruokavaliosta on olemassa myös ruokakolmio, joka on tehty eri organisaatioiden asiantuntijoiden yhteistyönä. Ja tämä löytyy esimerkiksi Diabetesliiton sivulta ja Sydänliiton sivulta löytyy varmasti tämä samainen kolmio kanssa. Ja tässä ruokakolmiosta niin siellä ala- ja keskiosan ruokia, eli niitä kasviksia ja täysjyväviljatuotteita suositellaan syötäväksi runsaasti. Ja taas siellä yläosassa olevia tuotteita kohtuudella ja siellä kärjessä olevia harvoin ja niukasti. Eli jos ajatellaan tuota ruokakolmiota, tarkastellaan sitä hetki vähän tarkemmin, niin tämä Itämeren ruokavaliohan suosii tosiaan näitä kotimaisia ja pohjoismaisia hedelmiä ja marjoja, vihanneksia, juureksia, sitten meidän täällä lähialueella kasvavia ruista, ohraa, kauraa, ravitsemussuositustakin mukaisesti vähärasvaisia maitotuotteita sekä kalan ja rypsiöljyn käyttöä. Mutta sitten taas ei suosi sitä punaisen lihan ja prosessoitujen lihatuotteiden ja alkoholin käyttöä. Ja tämmöinen ruokavalio on todettu tutkimuksissa, että se sisältää sopivasti mikro- ja makroravintoaineita meidän elimistön tarvitsemia määriä. Ja taas sitten sitä kovaa rasvaa ja sokeria, niin siinä on sisältäviä ruokia, siinä on taas vähän. Mutta mä kysyn nyt tässä, että kuulostaako sun mielestä jotenkin tutulta? Et onko jo tässäkin esityksessä tullut tämän kaltaisia asioita aikaisemmin esille? No ei ole ihme, sillä jos me laitetaan tähän viereen tämä ravitsemussuosituksia kuvaava ruokapyramiidi, niin me nähdään ihan samoja elementtejä täällä molemmissa. Päällimmäisenä erona näissä kahdessa on se, että tässä Itämeren ruokakolmiossa korostetaan meidän omaan ruokaperinteeseemme kuuluvia raaka-aineita ja sitten tässä meidän lähellä tuotettuja tuotteita, kun taas tuolla ravitsemussuosituksissa, mitkä kuvaa siis meidän viimeisimpiä kansallisia ravitsemussuosituksia, niin siellä taas on mukana myös semmoisia vähän kauempaakin tuotuja tuotteita. No, minkälaisia eroja sitten on Välimeren ja Itämeren ruokavaliossa ruoka-ainetasolla? Tehdäänpä pikkuinen vertailu siihen. Tämä on nyt tämmöisellä hyvin yleisellä tasolla. Mutta me nähdään sieltä, että, ja niin kuin olette jo kuullut tähänkin saakka, niin molemmissa ruokavaliossahan se pohja muodostuu sieltä runsaasta kasvikunnan tuotteiden käytöstä. Itämeren ruokavaliossa suositaan muun muassa kotimaisia juureksia, kaalikasveja ja tietysti tämmöistä satokausiajattelua. Ja kun me tiedetään, että Välimeren alue on pullollaan, kaikkia erilaisia hedelmiä kasvaa siellä Välimeren alueella ja meillä taas metsissä ja pensaissa näitä marjoja löytyy sieltä omasta kotimaan antimista, niin meillä tietysti tässä Itämeren ruokavaliossa marjat on siellä keskiössä ja taas Välimeren ruokavaliossa on sitten niitä hedelmiä korostettu. Täysjyväviljoista löytyy kanssa molemmista näistä suosituksia. Suositaan siis täysjyväviljaa. Mutta pääpaino on sillä paikallisessa ruokakulttuurissa ja näin ollen täällä Itämeren ruokavaliossa ruis, kaura, ohra nousee merkitykselliseksi. Molemmissa näissä ruokavalioissa keskiöissä näistä ravintorasvoista on myös kasviöljyt. Ja kun tiedetään, että siellä Itämeren alueella se olivipuu kasvaa siellä ja luonnollisesti siellä on jo käytetty niin kuin todella pitkän aikaa sitä oliviöljyä, se on paikallinen tuote, jota suositaan, niin meillä taas tässä Itämeren ruokavaliossa tämä rypsiöljy on se, jota suositaan. Ja jos ajatellaan sieltä ravitsemuksen näkökulmalta, niin tämä rypsiöljy vetää kyllä pitemmän korren tuohon oliviöljyyn verrattuna sen ollessa tältä rasvahappokoostumukseltaan monipuolisempi kuin oliviöljy. Ei missään nimessä en oliviöljyä halua tässä niin kuin paneetella, mutta jos lähdetään tämmöiseen vertailuun. Mutta muutoin nämä ruokavaliot sisältää hyvin pitkälti samoja elementtejä pienin painotuseroin, ottaen tietysti sen paikallisuuden huomioon, niin kuin tässäkin näette, että Välimeren ruokavaliossa on mainittu viini, on ihan keskeisellä osalla siellä viinin tuotanto ja viinialueita. Ja molemmistahan näistä löytyy tämä lähiruoka- ja kotimaisuusaspekti ja
tällöin myös tietysti tämä ekologisuus on siellä taustalla, joka nousee hyvin vahvasti pintaan. No, yhteenvetona tästä vertailusta mä toteaisin, että sekä Välimeren että Itämeren ruokavaliot, ne vastaa suurelta osin näitä meidän nykyisiä kansallisia ravitsemussuosituksia. Ja kun me puhutaan yksittäisen ruokavalion terveellisyydestä, niin kannattaa aina muistaa, että se terveyttä edistävä ruokavalio voidaan koostaa eri kulttuureissa ja eri alueilla eri aineksista. Mutta lopputulos on sitten niin kuin se sama, mihin päädytään. Siellä tällä on tietysti pitää ottaa huomioon se ruokakulttuuri. Ja sitten jos me ajatellaan nyt, kun mä puhun tältä ravitsemuksen näkökulmalta tässä luennossa niin paljon, niin se meidän elimistön niin kuin siihen lopputulokseen, niin miten meidän elimistön asiat kokee, niin se pystytään kokoamaan tämä ruokavalio monella eri tavalla. Kun välillä nämä yksittäiset ruokavaliot nostetaan etenkin lehdistössä esille jotenkin ihmeitä tekevinä, niin kannattaa muistaa se, että maailmassa ei ole olemassa vain yhtä terveyttä edistävää ruokavaliota, vaan niitä on monia erilaisia terveyttä edistäviä ruokavalioita. Ja mikään ruokavaliohan ei edistä kenenkään terveyttä, ellei sitä ensin noudata. Tarkastellaanpa seuraavaksi hieman, että miten Itämeren ruokavalio soveltuu näihin uusiin pohjoismaisiin ravitsemussuosituksiin. Löytyykö sieltä yhteneväisyyksiä vai ehkäpä jotain ristiriitaisuuksiakin? Nämä uudet pohjoismaiset ravitsemussuositukset julkaistiin viime vuonna. Ja tässä diassa on nyt esitetty ihan ydin sanomaa näistä uusista suosituksista. Näissä uusissa suosituksissa on nyt aikaisempia suosituksia laajemmin näitä tieteellisiä, sanotaanko näin, että on tieteellisiä suosituksia ruuista, jotka on niin sekä terveydelle että ympäristölle edullisia. Ja keskeinen ydinviesti näistä suosituksista on, että terveys- ja ympäristösyistä meidän tulee ottaa suunta kohti kasvis- ja kalapainotteisia ruokavalioita. Pääsanoman tästä voisi kiteyttää niin, että suosi kasvikuntapainotteista ruokavaliota, vähennä lihankulutusta ja syö enemmän kalaa. Ihan sama viesti kuultiin äsken, kun minä kertoi tuosta Itämerestä ja ympäristön näkökulmasta. Ja tämähän tarkoittaa käytännössä kuvassa esitetyn mukaisesti, niin sinne meidän lautasille lisää sitä noita vihreillä alueilla olevia tuotteita ja vähemmän taas tuolla oranssilla alueilla olevia tuotteita. Ja jos nyt vastaan siihen aiemmin esittämään omaan itselleni esittämään kysymykseen, niin eipä pahemmin näy ristiriitoja tässä Itämeren ruokavalion kanssa, vaan paremminkin näyttää tukevan oikein hyvin tätä Itämeren ruokavalion raaka-aineiden paikallisuutta ja etenkin tämän ekologisuuden korostamista. Ruokaviraston sivulta löytyy nämä keskeiset pohjoismaisten ravitsemussuositusten ruokasuositukset esitettynä. Linkin löydät tuosta dian alaosasta sinne ja Ruokaviraston sivulta ihan varmasti suhteellisen helposti löydettävissä, kun etsii pohjoismaisia ravitsemussuosituksia. Ja mä en nyt tätä diaa käy kohta kohdalta lävitse, mutta nostan täältä muutaman asian esille. Eli täältä nähdään muun muassa se, että jos verrataan nykyisiin kansallisiin ravitsemussuosituksiin esitettyjä lukuja, niin esimerkiksi toi vihanneksen juuresten hedelmiä ja marjojen määrä on suurempi tässä pohjoismaisissa ravitsemussuosituksissa. Ja sitten taas, jos ajatellaan sitä punaista lihaa, niin se lihan määrä on taas pienempi. Tällä hetkellähän se on siellä suosituksessa 0,5 kiloa viikossa ja nyt tässä näissä pohjoismaisissa ravitsemussuosituksissa on 350 grammaa viikko. Ja lisäksi täällä on tuotu esille tätä maitoasiaa, juustojen käytöstä, näitä ruoka-ainetason suosituksia ja palkokasvia ja perunoiden esille nosto on tullut ja kalan käyttöä ihan toisella tavalla. Mutta me jäädään kyllä odottelemaan vielä muutama kuukausi sitä, että miten nämä pohjoismaisten suositusten luvut tulevat mukaan sitten sinne meidän Suomen kansallisiin suosituksiin. Sillä kun näitä suosituksia lähdetään viemään sinne jokaiseen Pohjoismaahan tai Baltian maahan, jotka on olleet taustalla tässä pohjoismaisten ravitsemussuositusten tekemisissä, kun viedään sinne omiin kansallisiin suosituksiin, niin silloin jokainen maa ottaa sen oman ruokakulttuurinsa siellä huomioon. Ja alustavaa aikatauluahan on, että syksyllä pitäisi olla nämä meidän Suomen kansalliset suositukset sitten tehty.
Viime vuonna lihan määrästä nousi keskusteluissa niin yleisön osastolla kuin lehtien palstoilla isompia ja pienempiä kohuja. Ja mä haluan nyt tässä vielä korostaa sitä, että kun me tarkasteltiin tätä, että pohjoismaiset ravitsemussuositukset suosittelee sen lihan määrän vähentämistä ja muun muassa kasvisten ja kalan määrän lisäämistä, niin kukaan ei ole kuitenkaan viemässä tai edes suosittelemassa tällä hetkellä lihojen vientiä kenenkään lautaselta kokonaan pois. Se ei ole tätä pohjoismaisten ravitsemussuositusten ydinsanoma. Huomio sen sijaan, mun mielestä mä olisin toivonut, että tuolla kun etenkin viime vuoden puolella lehdissä ja yleisöosastolla kirjoiteltiin, että sielläkin olisi huomio välillä kiinnitetty siihen, että tällä hetkellä suomalaiset, niin miehet kuin naisetkin, syö ihan liian vähän kasvikunnan tuotteita ja taas sen aivan liian runsaasti punaista lihaa. Ja näillä molemmilla on vaikutusta sinne suomalaisten terveyteen. No mitä tämä kaikki edellä mainitut muutokset tarkoittaa sitten sieltä ruokapalveluiden näkökulmalta, niin käydään lyhyesti vielä näitäkin asioita tässä lävitse. Eli pohjoismaiset ravitsemussuositukset luovat pohjan meidän omille kansallisille ravitsemussuosituksille. Ja näin ollen suunta tänä vuonna laadittavilla kansallisilla suosituksilla tulee hyvin todennäköisesti olemaan tämä ihan sama, eli kohti kasvikunta- ja kalapainotteista ruokavaliota. Ja ruokapalveluissahan on tällä hetkellä jo punaisena lankana toiminnassaan nämä kansalliset ravitsemussuositukset. Mutta kannattaa huomioida, että moni ruokapalveluista on mennyt jo etukenossa kohti kasvikuntapainotteista ruokatarjontaa siellä omassa toiminnassa. Ja on ihan varma, että ne, jotka eivät ole vielä niin etukenossa menneet näiden asioiden kanssa, niin eteen tulee haasteita, joita vähäisimpänä ei varmaankaan ole se kasviproteiini tai kalan hinta tai kasvisruoan reseptiikan toimivuus eri tuotantomenetelmissä tai ammattilaiskäyttöön soveltuvien ja toimivien kasvisruokareseptien tarve. Mutta haasteiden selättämiseksi on olemassa myös mahdollisuuksia. Mulla on tapana sanoa aina yksityis- ja työelämässäkin, että haasteet on luotu voitettaviksi ja mahdollisuudet on niitä, joita hyödyntäen näitä haasteitakin saadaan sieltä tieltä raivattua pois. Ja yksi haasteiden selättämisen keino on lisätiedon hankkiminen. Ja tämmöinen oiva mahdollisuus on esimerkiksi hankkeessa tuotetun tiedon äärelle meno. Ja mä esittelen erittäin lyhyesti tähän esitykseni loppuun yhden tällä hetkellä aktiivisesti meneillään olevan hankkeen. Se on nimeltään Kasvispro. Sillä tässä hankkeessa tuotettuja materiaaleja pääsevät hyödyntämään jo kaikki muutkin kuin vain hankkeessa mukana olevat ruokapalvelut. Mä kohta näytän, vilautan sitä hankkeen verkkosivua tuossa teille, niin voitte ottaa sen talteen. Eli sieltä hankkeen verkkosivulta löydät 10 kappaletta asiantuntijavideoita, 9 kappaletta case-videoita ruokapalveluiden kokemuksista kasvisruoan lisäämisessä ja sen toteuttamisessa käytännössä. Eli siellä on tosi hyviä kokemusperäisiä juttuja tiedossa, suosittelen katsoon. Jos et mitään muuta katso, niin katso nuo case-videot. Lisäksi verkkosivulta löytyy tehtäviä tukemaan teoriatiedon ja case-videoiden viemistä käytäntöön ruokapalveluiden arkeen. Suosittelen tutustua niihinkin. Ja lisäksi täältä hankkeen verkkosivulta löytyy myös tässä hankkeessa käytettyjen ja ruokapalveluita kerättyjen toimivien ammattilaiskäyttöön tarkoitettujen kasvisruokareseptien reseptejä. Ja tulossa on vielä tämmöinen työkalupakkiin sitten vähän lisätietoa tuolla kesän aikana. Tässä on se verkkosivu, mihin suosittelen käymään tutustumassa. Pääset katsomaan sieltä lisätietoa ja käsiksi noihin kaikkiin edellä esittelemiini. Dian alalaidassa näkyy me hankkeen toteuttajat ja hankettahan rahoittaa maa- ja metsätalousministeriö. Eli me myös me ammattikeittiöosaajat olemme tuolla hankkeen toteuttajissa mukana. Mutta tässä kohti omasta puolestani kiitän teitä mielenkiinnosta. Ja nyt mä annan puheenvuoron meidän yllätysvieraalle. Te kaikki tiedätte, että valtion ravitsemusneuvottelukunnan pääsihteeri Arja Lyytikäinen jäi eläkkeelle viime vuoden loppupuolella. Ja uudeksi pääsihteeriksi valittiin viime vuonna Satu Jyväkorpi. Ja nyt meillä on ilo ja kunnia ollut saada Satu tähän tuomaan meille pienet terveiset, missä mennään uusien kansallisten ravitsemussuositusten laadinnassa tällä hetkellä. Hienoa Satu, kun pääsit mukaan. Mä otan oman jaon poissa ja sä pääset sinne. Hienoa.
Kiitos, kiitos paljon Virpi ja kiitos tosi hyvästä esityksestä ja kiitos, että pääsin tänne pitämään pienen kommenttipuheenvuoron. Tosiaan on Satu Jyväkorpi, valtion ravitsemusneuvottelukunnan pääsihteeri ja lupasin tulla tänne kertomaan nopeasti, että miten me edistytään näiden suositusten kanssa ja miten tämä prosessi etenee, jos Maija voit kääntää. Eli ihan lyhyesti tällä, että näitä ravitsemussuosituksiahan laaditaan nyt viime kesänä julkaistiin nuo pohjoismaiset ravitsemussuositukset ja niihin on tehty semmoinen ihan valtava monen vuoden semmoinen tieteellinen arviointi ja tieteellinen näyttö on arvioitu sitten siellä ihan ravintoaineiden ja ruoka-aineiden ja kaiken mahdollisen osalta. Et siinä on ollut mukana yli 400 tämmöistä ihan ravitsemusalan tutkijaa ja asiantuntijaa, ja missään tapauksessahan näissä kansallisissa suosituksissa ei näistä semmoista tieteellistä näyttöä lähdetä avaamaan näitä tämmöisiä niin kuin ravintoainesuosituksia enää muuttamaan. Mutta näihin suomalaisiin ravitsemussuosituksiin, koska nämä pohjoismaiset ravitsemussuositukset on aika tämmöinen tieteellinen paperi, se löytyy tuolta Ruokaviraston sivulta, jos joku on kiinnostunut, niin sehän on ihan avoin dokumentti englannin kielellä, mutta se on tosi tällaista tieteellistä tekstiä. Ja meidän tehtävänä on nyt tehdä siitä tällaiset suomalaiset ravitsemussuositukset, jotka on sillain niin kuin selkeät ja niitä voi ammattilaiset käyttää esimerkiksi ammattikeittiöläiset, mutta myös niin kuin vaikka terveydenhoitajat tai sairaanhoitajat tai yleensäkin järjestöt ja ketkä sitten näitä ravitsemussuosituksia haluaa niihin paremmin tutustua ja käyttää työssään. Eli niistä tehdään sellaiset kuitenkin aika sellaiset selkeät ja käytännönläheiset ja sitten otetaan huomioon siellä niin kuin meidän niin kuin suomalaisten ravitsemus, että onko täällä jotain tiettyjä ravintoaineita esimerkiksi, mistä voi tulla pulaa, koska esimerkiksi myös ravintoaineiden suositukset on tiettyjen vitamiinien ja kivennäisaineen kohdalta kasvanut. Et me tehdään vielä tällaisia niin kuin mallinnuksia, että tehdään tämmöisen referenssiruokavalion ja katsotaan, että miten nämä uudet suositukset sitten väestöön vaikuttaa. Ja sitten tähän tulee ihan meidän omaa ruokakulttuuria otetaan siihen mukaan ja sitten myös esimerkiksi ruokavalion tai tämmöisen ravinnon turvallisuus, semmoisia näkökohtia, mihin nämä pohjoismaiset suositukset ei ollenkaan puuttunut. Eli tämä päivitystyö on nyt parhaillaan käynnissä, ja sitten kun me saadaan ensi syksynä, tarkoitus oli, että nämä julkaistaisiin siinä lokamarraskuun tienoilla ihan julkisesti, niin sitten taas alkaa näiden ikäryhmäkohtaisten ja muiden niin kuin, suositusten päivittäminen ja sitten 2025 esimerkiksi se alkaa lapsiperheiden ruokasuosituksella ja sitten se jatkuu sitten nämä ikäryhmäsuosituksilla, että sitten tulee korkeakouluopiskelijoiden suositus ja sitten kouluruokasuositus ja sitten varhaiskasvatuksen ja niin edespäin, että se menee sillä sykleissä, että ensin tehdään tämä iso väestötason suositus ja sitten alkaa nämä ikä- ja kohderyhmäkohtaiset erillissuositukset, niiden päivitys. Ja tässä on vielä tämä kansallisten nämä ravitsemussuositusten prosessi, eli tässä tosiaan ensin meillä oli tämä työn käynnistyminen, tämä jatkui tuonne viime syksyyn asti, että siellä määriteltiin tämmöinen suositusten asiantuntijaryhmä ja sitten mietittiin nämä työaikataulut ja että onko tämmöisen ulkopuolisten asiantuntijatarpeita tiettyihin aiheisiin ja sitten sovittiin näistä vastuukirjoittajista ja sitten koottiin tämmöiset teemaryhmät, jotka sitten kirjoittaa näistä tietyistä aiheista. Ja tässä kakkosvaiheessa, mikä on nyt tällä hetkellä menossa, niin tässä näkee esimerkiksi näitä teemaryhmiä, mitä on. Eli meillä on esimerkiksi sosiaalinen kestävyys ja väestön ruoankäyttö, ravinnon saanti, ravitsemustila, ruokavaliot, kansanterveys, ylipainon lihavuus, ekologinen kestävyys ja täydentäminen ja ravintolisät. Ja näitä on vielä paljon enemmän, että näitä teemaryhmiä on tosi paljon. Ja siinä nämä asiantuntijat sitten kirjoittaa tästä omasta aiheestaan ja kuulee tarvittaessa asiantuntijoita. Ja sitten me tehdään tämmöisiä ruokavalion mallinnuksia ja katsotaan, että pitäisikö jotain vielä muuttaa sitten
näissä käsikirjoitusluonnoksissa. Ja sitten tämä menee sitten tämä käsikirjoitusluonnos, niin tämä menee tähän asiantuntijaryhmän käsittelyyn ja sitten valtion ravitsemusneuvottelukunnan käsittelyyn ja siihen tehdään korjauksia ja lisäyksiä. Sen jälkeen, kun tämä on sitten niin kuin näiden kaikkien asiantuntijaryhmän ja VRN:n käsittelyssä ollut, niin tämä suositus menee tämmöiseen julkiseen kommentointiin, että siitä informoidaan sitten ja sinne voi sitten kuka tahansa kommentoida niihin aiheisiin, mitä voi kommentoida. Esimerkiksi, kuten sanoin, niin meidän avata sitä tiedepohjaa, että esimerkiksi ravitsemussuositusten, että miten paljon vaikka folaattia tarvitaan, niin sellaisia ei avata kommentoinnille, kun ne on jo lyöty lukkoon. Ja sitten tehdään tämmöinen myös sidosryhmäseminaari tuossa ensi keväänä, ja sinne tosiaan myös se on kaikille avoin, että sinne voi tulla kuulemaan näistä suosituksista. Ja sitten tehdään vielä viimeistelyä, painatusta ja tämmöistä kuvitusta, ja julkaista, pitäisi olla valmis julkaistavaksi tuossa loka-marraskuussa tämä suositus. Ja sitten tosiaan ruokapalveluthan on valtavan tärkeä tämmöinen sidosryhmä, joka sitten ihan käytännössä jalkauttaa näitä suosituksia. Tavoitteena on, että vaikka olisi joka päivä tarjolla tämmöistä maistuvaa kasvisruokaa, vaikka työpaikkaruokailussa, kouluruokailussa, päiväkotiruokailussa, että sitä ei edes ajateltaisi, että se on jotenkin erityisruokavalio. Että joukkoruokailu tekee siitä, että noudattaa näitä suosituksia helposti, että vaikka sitten kotona söisikin sen jonkun liharuoan, jos olisi työpaikalla syönyt sen kasvisruoan, niin sillä jo autettaisiin tätä asiaa eteenpäin. Ja lapsille tietenkin heillä voi olla sitten, pitää totutella erilaisiin ruokiin, niin heille voi järjestää maistiaisia ja osallistaa heitä ruokailuun eri tavoin tämmöisten ravitsemuskasvatusten keinoin. Ja tietenkin sitten riskiryhmillä, esimerkiksi hauraat vanhukset, niin kuin tärkeintä on se, että se ravinnon saanti on riittävä, etenkin proteiiniin pitää kiinnittää huomiota, että he ei ole ehkä se ykköskohderyhmä sitten ihan kasvisruokien kohderyhmä, mutta kaikille muille voi todella paljon lisätä sitä kasvista, ja tosiaan suomalaisethan, kun Virpi sanoikin, tuossa saa liian vähän kasviksia, ja nyt se kasvissuositus on vielä edellään kasvanut, niin ehkä lähtee sillä edellä, että lisätään niitä kasviksia, eikä niin, että viedään se viimeinenkin liha pois, että se ei ole tarkoitus. Mutta joo, mulla oli tässä ihan tämmöinen lyhyt kommenttipuheenvuoro, että kiitän tästä, että sain tulla, mielelläni, jos mulle saa lähettää kysymyksiä, tietenkin tässä seminaarissa, mutta jälkeenpäinkin, jos on jotain mielessä, ja tuolla on noita linkkejä, että mistä löytyy niistä pohjoismaisista ravitsemussuosituksista tietoa ja siitä päivitysprosessista, että jos joku on vielä kiinnostunut. Kiitos oikein paljon. Kiitos paljon Sadulle vierailusta tässä webinaarissa ja Virpille värikkäästä esityksestä. Siellä vilahteli alkupäässä paljon ruokakolmioita ja voidaankin vetää ehkä johtopäätös, että kaikissa on se yhteinen nimittäin, eli lisää kasviksia, kalaa ja vähemmän sitä punaista lihaa ja lihajalosteita ja maltillisesti maitotuotteita. Että niillä päästään jo pitkälle, ja en malta olla sanomatta, että tuossa Satu hyvin viittasi tähän joukkoruokailun asemaan, joka me kaikki tunnustetaan tietysti ammattilaisina, että mehän ollaan jo käännytettyjä näiden suositusten ymmärtämiseen ja hyväksymiseen, mutta sitten meillä on se iso haaste, eli miten joukkoruokailun asiakkaat, erityisesti ne nuoret kouluissa, että nykyiset suositukset ovat jo hyviä, että noudattamaksi sitä malli ateria, mikä meillä tällä hetkellä on, niin oltaisiin jo aika pitkällä myös näissä kestävyys- ja ravitsemusasioissa. Mutta kiitos teille hienoista esityksistä, ja jatketaan samalla teemalla ja hypätään sitten kala-asioihin, ja sieltä meille tulee kertomaan palvelukeskus Helsingistä Meri Matlin visupihvin kehitystarinasta. Ole hyvä. Hei, kiitos. Ja laitaas tuolta vielä toi. No, olkoon. Joo, kiitos kutsusta ja kiva, että sain tulla kertomaan teille vähän tällaista käytännön näkökulmaa sitten ihan tuolta meidän tuotekehityksestä.
Eli mun nimi on Meri Matliin, työskentelen palvelukeskus Helsingissä, joka on Helsingin kaupungin liikelaitos ja tuottaa ruokapalveluja Helsingin kaupungille noin 2/3 Helsingin kaupungin kouluista ja päiväkodeista ja muista, niin heille tuotetaan ruokapalveluja. Olen taustaltani ravitsemustieteilijä, mutta nyt vastuullisuusasiantuntijana työskentelen, eli tiiviisti näiden ruoan kestävyysasioiden parissa päivästä toiseen. Mutta nyt olen kertomassa meidän Fisu-pihvistä, joka on pitkän historian tai monipuolisen historian omaava tuote, joka meillä on kohta 15 vuoden ajan ollut valikoimassa. Ja tosiaan nyt lyhyt historiakatsaus, eli kaikki alkoi vuonna 2009, jolloin tällainen kalastaja, pieni kalastajayritys tuolta uudesta Karlepyystä, Brents kautta Fiskare, esitteli meille heidän lahnamassa raaka-ainetta ja tarjosi, että voisiko tämä olla sellainen tuote, jota me voitaisiin ottaa meidän valikoimaan. Mutta siinä sitten todettiin, että tämä kyseinen raaka-aine vaatii vielä hieman tuotekehitystä. Mutta tuotekehitystä alettiin sitten tekemään ja tuli vuosi 2010 ja todettiin, että no nyt tämä alkaa olla aika hyvä tuote ja samaan aikaan myös muuten nämä kotimaiset kalatuotteet sai vähän nostetta ja julkaistiin tuo WWF:n kalaopas, että oli vähän tällaista kalabuumia. Sitten seuraavana vuonna vietettiin meidän kaikissa ravintoloissa vihreä viikko, teemaviikkoa, ja silloin tästä lahnamassasta kehitetty lahnapihvi sitten otettiin kaikkiin ravintoloihin ruokatuotteeksi, ja sen jälkeen kyseinen lahnapihvi vakiintui meidän ruokalistoille vähän eri muodossa, ja on ollut puikkoa ja kai pyörykkää ja pihviä niin vaihtelevasti, mutta tuosta tosiaan 2011 vuodesta alkaen tämä lahnatuote on ollut koko ajan tarjolla meillä. No sitten 2012 kehitettiin vielä toisenlainen burgeripihvi, eli ruisfisuburgeri, joka on tätä lahnapihviä, mutta siitä tehtiin vielä tällainen burgeriversio, eli meillä vietettiin silloin kotimaiset kalat kunniaan teemaa, ja vielä laajennettiin tämän lahnapihvin käyttöön tällä ruis-fisuburgeri-konseptilla. Ja tuosta 2012 vuodesta alkaen on 34 000 kiloa vuodessa tilattu tai käytetty lahnamassa meidän ravintoloissa. No sitten 2013 vielä kehitettiin lisää tätä lahnatuotetta niin, että me saatiin siitä lahnapuikko. Ja se lahnapuikko on siis edelleen kaikkien ravintoloiden ruokalistalla vähän vaihdellen, mutta on käytössä. Silloin alkuaikana siinä oli myös vähän seitiä mukana liittyen, koska oli pieniä saatavuushaasteita, niin kuin edelleenkin on lahnan ja muiden kotimaisten kalojen osalla aina vähän vaihtelevasti se, että miten sitä saadaan, niin vähän lisättiin seitiä tähän lahnapuikkoon, mutta pian se muutettiin kokonaan lahnapohjaiseksi, jolloin sitten se oli ihan puhtaasti lahnapuikko. No sitten kulukin muutamia vuosia, mutta 2020, kun ensimmäisen kerran vietettiin Itämeripäivää, niin me haluttiin olla siinä heti tiiviisti mukana ja päätettiinkin tarjota sitten kaikissa meidän ravintoloissa, eli kaikille päiväkodeille, kouluille, seniorikeskuksille, sairaaloille, kaikki mitä meillä täällä Helsingissä on, niin Itämeren fisuburgeria tai fisupihviä vähän vaihdellen eri asiakasryhmäkohtaisesti. Ja siinä oli myös sit silakkaa siinä burgeripihvissä käytetty, mutta näitä samoja tuotteita. Ja nyt 2023 tätä fisupihviä vielä kehitettiin vähän niin, että poistettiin, siinä oli kermaviiliä ja jotain toista maitotuotetta myös, niin niitä on sitten korvattu muilla tuotteilla, että on sen hiilijalanjälkeen saatu vielä pienennettyä pikkusen. Mutta tässä tiiviisti 15 vuotta lahnapihviä ja tässä kuvassa näettekin sitä lahnapihvin pyyntiä ja prosessointia. Eli sitä tuolla Uus-Karlepyyn seudulla kalastetaan pääasiassa keväällä ja syksyllä aika perinteisillä menetelmillä, pienillä veneillä. Se on pieni tämmöinen kalastajayritys. En tiedä kuinka monta heillä on kalastajaa töissä, mutta aika
aika tämmöistä lähiruokaa siinä mielessä. Ja sitten he siellä heti sen lahnan prosessoi niin, että se saadaan sitten nopeasti pakastettua ja prosessoitua sillä ja suomustettua, fileoitua niin, ja jauhettua niin, että siitä saadaan niin kuin ruodot pois. Ja, tai se on niin kuin koostumukseltaan sellainen miellyttävä, että myös meidän noi kaikista nuorimmat ruokailijat päiväkodeissa niin on ollut siihen ihan tyytyväisiä, koska joidenkin kalatuotteiden kohdalla he sitten ei ole niin paljon tykännyt, jos on vaikka ruotoja, niin, niin tämä massa on saatu muokattua sellaiseksi, että se heitä on miellyttänyt. Ja sitten tosiaan tämä massaprosessoinnin jälkeen heti toimitetaan meidän ruoantuotantolaitokselle tuonne Pakkalaan ja siellä sitten käsitellään ja tehdään erilaisia kalamureketuotteita. Ja tässä on kuva siitä meidän Itämeripäivän tarjoamastamme fisuburgerista tai fisupihvistä. Seinä on ollut tämmöiset niin kuin ruisleipään tehty tai joinain vuosina on ollut myös kauraleipää vähän vaihtelevasti, mutta pääasia on se pihvi, eli lahna- ja silakkamassasta valmistettu pihvi sitten tuolla välissä. Ja sen kanssa on tarjottu vähän vaihdelle kanssa jotain juureslohkoja tai perunalohkoja. Ja et on tullut tämmöinen street food-henkinen ruoka ja ollut aika tykätty varsinkin tuolla koululaisten keskuudessa. Ja Itämeripäivä on ollut, voidaan mennä hetkeksi vielä takaisin tuohon edelliseen. Kiitos. Itämeripäivä on ollut sillain meillä kiva teemapäivä, että ollaan saatu tosi paljon kalaa käytettyä sinä päivänä, että jopa 4500 kilogrammaa yhden päivän aikana. Yhteensä vuosittain on noin 60 000 kiloa, että vähän vaihtelevasti, mutta toi on kyllä iso teemapäivä ja se on, nyt voidaan mennä seuraavaan, herättänyt paljon siis mediakiinnostusta kaikkien näiden vuosien aikana, että ihan joka vuosi on aina joku tai useampikin mediataho sitten uutisoinut siitä, että tonneittain fisupihvejä syödään Helsingissä. Meidän asiakaskunta on se noin 75 000 ruokailijaa päivässä, niin ollaan kyllä saatu isosti tavoitettua ruokailijoita tällä tuotteella sitten Itämeripäivän tiimoilta. Ja sitten vielä lyhyesti, tämä on mun viimeinen slaidi, niin muusta Itämeren ja järvikalan käytöstä, eli näiden lahna- ja silakkatuotteiden lisäksi meillä on muikkua ja kirjolohta ja savusärkeä, savumuikkua ja ahvenmassaa vähän vaihtelevasti eri asiakaskunnilla. Ja vähän samalla lailla kuin tämä lahnamassatuote on kehitetty yhteistyössä sen Brenskatta Fiskare-yrityksen kanssa, niin meidän kalatoimittaja Kalasetin kanssa on tuotettu sitten taas silakkamassaa, joka vastaavasti on tehty prosessissa sellaiseksi, että se on lapsille myös miellyttävä. Eli on niin kuin muitakin tällaisia vastaavia yhteistyökuvioita ollut lahnapihvin lisäksi kalan käytön edistämiseksi. Ja tätä mainittua silakkamassaa oli siis tuossa Itämeren fisuburgerissa. Mutta sen lisäksi sitä on myös rukiisissa silakkapihveissä, joka on sellainen ruokatuote, jota tarjotaan myöskin kaikille asiakasryhmille, eli ihan niille pienemmille päiväkotilapsillekin. Ja on sekin ollut jo kauan listoilla, että ilmeisesti heillekin maistuu ihan hyvin. Niin kaikin keinoin yritetään edistää kalan käyttöä ja totuttaa lapsia pienestä asti erilaisten monipuolisten kalatuotteiden käyttöön sen puitteissa, mitä niitä kaloja vaan on markkinoilta saatavilla, mutta mahdollisuuksien mukaan mahdollisimman paljon. Kiitos. Kiitos Meri hienosta esimerkistä ja voi sanoa, että tässä tuotesuunnittelussa on onnistuttu kahdessa tärkeässä asiassa, eli on löydetty sellainen tuote tai jaloste, joka sopii sinne asiakaskuntaan, eli se on helppo hyväksyä ja syödä. Ja toinen hieno juttu on sitten tämän tuotteen nimeäminen, eli puhutaankin visupihvistä tai visupurkerista sen sijaan, että puhutaan kalapihvistä tai vastaavasta. Se eli lahna se on varmaan ei niin ehkä ole nimenä ollut niin houkutteleva silloin aikoinaan. Se niin. Mielikuvat on ihan erilaisia, kun puhutaan burgerista kuin sitten jostakin orpikalaruuasta. Mutta kiitos tästä esimerkistä ja jatketaan sitten tällä Itämeripäivä-aiheella ja Maija Soljan-Lahti, tuottaja Zoon Nurmisen säätiöstä, kertoo,
millä kaikella tavalla Itämeripäivä voisi näyttäytyä. Ole hyvä. Kiitos ja terveiset täältä Johan Nurmisen säätiöstä ja kiitos tosi paljon edellisille puhujille. Tässä niin kuin Merin esimerkissä kyllä tuli erinomaisesti esille, minkälainen vaikuttavuus joukkoruokailulla on ja minkälainen mahdollisuus juuri tällaisten teemapäivien avulla on sitten myöskin nostaa muuten yleiseen keskusteluun tämä tärkeä aihe. Johan Nurmisen säätiö on lanseerannut tämän Itämeripäivän vuonna 2019. Eli sitä on nyt juhlittu 5 kertaa ja tänä vuonna on sitten 6. vuosi. Ja meidän tarkoituksena on ollut saada kaikki mukaan. Eli ei ole vain yhden säätiön juhlapäivä, vaan todellakin sellainen päivä, josta meidän toimitusjohtaja sanoikin, että tulisi jonain päivänä vielä tällainen yhteinen äitien tai isien päivä. Eli sellainen päivä, jota kaikki varsinkin Itämeren valtiot haluaisi sitten juhlistaa ja viettää yhdessä. Sen takia se on tämmöinen kansainvälinen päivä. Meillä on kaikilla itämerellistä ruokakulttuuria jokaisessa valtiossa, jolla on rajaa Itämereen. Itämeri on juhlapäivä ja mikä onkaan parempi niin kuin tapa juhlia kuin syödä. En tiedä, uskon, että tämä yleisö on se, johon tämä kysymys uppoaa ainakin. Ainakin itse olen täysin sitä mieltä. Sillä lailla se Itämeripäivä on myöskin tämmöinen yhdessä syömisen päivä. Ja sen ruoan ääreen pysähtyminen ja sen arvon ja sen, niin kuin, sen reitin pohtimisen hetki. Ja me todella toivotaan, että Itämeripäivänä ihmiset ajattelee Itämerta, ehkä muut kuin me, jotka täällä jo Nurmisen säätiössä ja parissa muussa Itämeri-toimijaryhmässä, niin eivät ensimmäiseksi aamulla ajattele Itämerta, me teemme sen joka aamu, mutta että jokaisella suomalaisella ja tietysti sitten näillä miljoonilla muilla kansalaisilla tämän Itämeren ympärillä, niin tämä päivä olisi se, jolloin Itämeri on mielessä. Ja me tiedetään kuitenkin, että vain yhdessä me voidaan vaikuttaa. Eli ei ole Itämeren pelastaminen, ei ole yhden ihmisen tehtävä, ei 10 ihmisen, ei yhden säätiön, vaan kaikkien meidän yhteinen tehtävä. Ja se, että me voidaan omassa arjessa niillä ruokavalinnoilla tehdä sitä muutosta, niin se tuntuu ainakin minusta kauhean helpottavalta ja hauskalta. Toki siellä ruokapuolella ja sitten on näitä muitakin keinoja, jotka liittyy sitten liikkumiseen ja sitten laajemmin yhteiskunnassa tehtäviin päätöksiin. Kuten esimerkiksi Miina tuossa mainitsi nämä maatalouden ohjauskeinot, niin niihin sitten tämmöiset säätiöt on mielellään vaikuttamassa, mutta ei välttämättä Itämeripäivänä, koska Itämeripäivänä juhlitaan. Ja Itämeripäivää juhlitaan aina elokuun viimeisenä torstaina. Ja tämä on myöskin sellainen hyvä painaa mieleen siksi, että torstai on arkipäivä. Ja silloin nimenomaan arkiruokailulla on suuri merkitys. Jokainen meistä voi sitten vielä illalla kohottaa maljan tai kahvikupin Itämeren kunniaksi, mutta teillä ruokapalveluasiantuntijoilla on mahdollisuus tehdä tästä päivästä juuri sellainen arjen juhlapäivä. Muutama muisto viime vuodelta, eli Itämeripäivää vietettiin 6 maassa. Meillä on tämä yksi valtio, jolla on se kaikkein itäisin rantaviiva ja pikkusen myös tuolta eteläistä rantaviivaa, eli Venäjän kanssa ei olla tehty yhteistyötä nyt muutamaan vuoteen. Mutta sen sijaan Ruotsissa tämä on noussut oikein kivasti meidän yhteistyökumppaneiden kanssa niin juhlapäiväksi, samoin Virossa. Meillä on paljon tekemistä vielä tuolla Baltian maissa, mutta sieltä on esimerkiksi lähdössä nyt tämmöinen kävelijäporukka kiertämään ympäri Itämerta ja he nostaa näitä Itämeri-asioita esille ja juhlivat sitten meidän kanssa Itämeripäivää ja silloin ovat nimittäin Suomessa. Itämeripäivällä on kumppaneita ja jokainen yritys ja yhteisö voi tulla Itämeripäivän kumppaniksi, joka tarkoittaa sitten sitä, että raha ei liiku, mutta meiltä saa materiaalia ja ideoita ja tällaisen verkoston. Meillä oli viime vuonna lähes 180 tapahtumaa, joihin ihmiset osallistu
ympäri Suomen. Meillä oli ihan Sisä-Suomessa ja lähellä itärajaa tapahtumia. Meillä oli runsaasti tapahtumia Turussa, hyvä turkulaiset, ja sitten Helsingissä ja pitkin rannikkoa. Siellä oikeastaan eniten näitä tapahtumia. Ja ei pelkästään ruokatapahtumia, vaan museoissa, kirjastoissa, erilaisissa niin kuin, kulttuuritempauksissa myöskin. Ja tämä on ollut mukava tapa tämä Itämeripäivä niin kuin yhdistää myös toimijoita ja tekijöitä. No, Itämeri-menu, raaka-aineet on oikeastaan tuossa Virpin esityksessä aika hyvin esitelty, mutta se mitä me Jon Nurmisen säätiössä ja Itämeripäivän aikana niin luvataan tehdä näille kumppaneille, jotka lähtee meidän kanssa juhlimaan Itämerta, niin on markkinoida näitä tapahtumia ja tilaisuuksia. Tietysti jos on suljettu ravintola, niin sitten ei kerrota siitä ihan joka kanavassa, koska kaikki eivät pääse näihin osallistumaan, mutta erityisesti niin sitten tällaisia avoimia tilaisuuksia niin koitetaan sitten markkinoida. Meillä on ollut aika hieno näkyvyys Itämeripäivänä sekä mediassa että sosiaalisessa mediassa. Ihmiset on tosi kivasti ja yritykset ja yhteisöt lähteneet sitten tägäilemään ja hashtagäilemään tätä Itämeripäivää. Toteutuksen tyylihän on vapaa ja me emme tule tarkistelemaan mitään, vaan toivotaan, että kaikki lähtee mukaan hyvällä fiiliksellä. Se voi olla Itämeri-ystävällistä annosta tai kokonainen menu, miten sitten omat asiakkaat sitten te parhaiten tunnette. Mutta se tosissaan, mitä sanoin, että me luvataan, niin on sitten tätä Itämeripäivän materiaalia. Eli meillä on tuolla itämeripäivä.fi-sivustolla materiaalipankki, jossa on esimerkiksi sellainen niin kuin juliste tai tulostuspohja, jota voi käyttää yhteisellä ilmeellä, että osallistumme Itämeripäivän ja tulostaa siihen sitten päivän menuun. Meillä on paljon siellä myöskin tämmöistä sosiaalisen median materiaalia ja muuta, eli sitten teidän viestintään ja muuhun sitä Itämeripäivän näkyvyyttä tukevaa materiaalia. Kun tämän päivän tori on se sosiaalinen media, niin siellä me koitetaan vahvasti sitten näkyä. Mutta on myöskin toritapahtumia, eli kaikenlaiset keinot Itämeren juhlimiseksi on tässä nyt sitten sallittuja ja kannustettavia. Se, mitä me tietysti toivotaan, että meidän kumppanit sitoutuu, on Itämeripäivän arvot. Ja silloinhan me puhutaan siitä Itämerestä enemmän kuin ekologisesta tilasta. Me puhutaan kaikesta, mitä Itämereen liittyy, sen kulttuurista, sen suojelusta, mitä elämyksiä ja muistoja se meille tarjoaa ja ehkä sitä suurta seikkailua. Kestävän kehityksen mukaisesti esimerkiksi Helsingin kaupungilla ja Tampereella on ainakin todella hyvät sellaiset vastuullisen tapahtuman kriteerit, mitä on helppo sit myös noudattaa, ja niitä me katsomme sit myönteisesti ja toimitaankin kaupunkien kanssa yhteistyössä. Tehdään sellaisia tempauksia, tekoja, jotka voi olla vähän hullujakin, jotka saa ihmisten päät kääntymään kohti Itämerta. Ja ollaan ylpeinä tästä meidän itämeriläisyydestä. Ja samalla uskalletaan kannustaa myös muita mukaan toimintaan. Eli ollaan sellaisia lähettiläitä tälle touhulle. Ja niin kuin sanoin, niin Itämeripäivään osallistuminen on kumppaneille maksutonta ja tyyli on vapaa. Ja meidän verkkosivulta löytyy lomake, jonka täyttämällä sitten saa meiltä Itämeripäivään liittyvää tietoa. Ja minä olen se henkilö, johon aina saa ottaa yhteyttä, kun tulee kysymyksiä Itämeripäivästä. Eli Maija Soljanlahteen ja tänne Jon Nurmisen säätiöön. Tässä oli mun osuus tästä Itämeripäivästä. Ja seuraavaksi kutsunkin meidän yhteistyön Amkon kanssa kunniaksi niin Marjutin seuraavaa kalvoa esittelemään. Kiitos teidän ajastanne. Kiitos Maija, ja tuossa jo puheenvuorossa viittasitkin tähän Itämeri-menuuseen ja sen aktiiviseen markkinointiin siellä sosiaalisessa mediassa muun muassa sitten, kun sen aika on. Mutta ennen kuin meillä on sitä menuuta, niin tietysti vähän täytyy miettiä, että minkälaisia reseptejä me kehiteltäisiin tähän teemaan liittyen. Ja meillä onkin ilo julkistaa tässä webinaarissa Itämeri-aiheinen
reseptikilpailu, eli Itämeren ruokavalioaiheinen reseptikilpailu. Ja tässä on ohjeita lyhykäisyydessään siitä, että mitä me toivomme. Eli lähinnä tämä kilpailu on kohdistettu sinne ammattikeittiössä toimiville ja ehkä enemmän sinne julkisen sektorin asiakaskunnan parissa toimiville. Ja mitä me haetaan, niin toivotaan, että te voisitte kehitellä, ideoida 10 hengen reseptiksi vakioituja ohjeita. Ja lähinnä, mihin vastauksia ja ideoita toivotaan, on pääruoka ja lisukesalaatti. Eli semmoinen mukava kokonaisuus, mikä voisi liittyä tähän Itämeren ruokavalioteemaan. Ja tuossa aiemmin jo esityksissä, Virpin esityksissä vilahteli niitä raaka-aineita, mitä erityisesti tähän Itämeren ruokavalioon kuuluu. No, kun alatte siellä pohtimaan sitä, että jahas, mitä raaka-aineita siihen nyt sitten ja minkä pohjalta lähdetään kehittämään, niin totta kai se ensimmäisenä tulee mieleen ne kalatuotteet. Mutta kuten tuossa myös muissa esityksissä havaittiin, niin kasvikset on nyt se ykkösjuttu ja itse asiassa kasvisten lisääminen edistää myös sitä Itämeren suojelua. Eli tällaisista aineista, eli kasvikset, toki kalatuotteet ja sitten kotimaiset marjat, palkokasvit, ne on nyt kovassa nousussa ja niistä kehitetään koko ajan uusia raaka-aineita tuolla elintarviketeollisuudessa. Eli raaka-ainevalikoima on varsin laaja. Eli näitä raaka-aineiden pohjalta aletaan miettimään, että mikä se voisi olla se kokonaisuus ja kirjataan sitten se ohje työvaiheiden, eli sillä ei ole merkitystä, minkälaiselle alustalle te sitä teette, että ei tarvitse suoraan tehdä jollekin reseptiohjelmaan, koska itse asiassa tuo 10 hengen ohje, niin kuin ammattilaiset tietää, niin sillä ei vielä pitkälle pötkitä, vaan siitä pitää sitten skaalata vähän isompia annoksiin sitä, niitä reseptejä, mutta tosiaan tyyli on vapaa, mihin kirjaatte, ja toki mielellään kuullaan sitten perusteluita, että miksi juuri tämä ohje tai nämä ohjeet olisi tähän Itämeri-teemaan sopivia. Ja puhutaan myös siitä terveellisyydestä, kestävyydestä, mutta toki myös mausta. Eli sellaisia ohjeita toivotaan, mitä ajattelette, että siellä teidän asiakaskunnassa innolla vastaanotetaan ja maistellaan. Ja tuossa mainittiinkin jo vähän, että ketkä voisivat tähän osallistua, eli ammattikeittiöiden työtiimit tai ihan yksittäiset työntekijät. Ja hyvä kohderyhmä olisi myös ravitsemisalan opiskelijat, eli tämmöinen reseptikilpailu ja ideointityö, niin sehän voisi olla oiva tämmöinen työ myös siellä opintojen parissa ja pohdinnan paikka, eli mitä tähän Itämeren ruokavalioon voisi sisältyä. Ja sitten kun tuntuu, että ohje alkaa olla valmis, niin sitten vaan reippaasti lähettämään sitä meille päin. Eli meillä ei ole tälle mitään erityistä alustaa olemassa, vaan voi suoraan laittaa minun sähköpostiin, eli tuossa se näkyy. Ja vastauksia toivotaan sitten jo 15.3. mennessä, eli aika nopeasti sitten pitäisi toimeen tarttua. Ja voittaja ja voittajatiimi palkitaan tuolla ammattikeittiöosaajien kevään seminaarissa Vantaalla Heurakassa 17. päivä huhtikuuta. Ja me ei olla ihan yksin näitä reseptejä täällä sitten näitä teidän kilpailutöitä tutkailemassa, vaan me ollaan saatu vähän apuja myös muilta ammattilaisilta. Eli meillä on mukana Kespro ja Kalatukku Eriksson, joita me saamme sitten arviointiapua erityisesti siinä vaiheessa, kun me aletaan käytännössä testailemaan ja tutkailemaan näitä mahdollisia kilpailutöitä. Mutta tässä lyhykäisyydessään tämä kilpailun juoni. Ja nyt sitten toivotaan vaan runsaasti niitä ehdotuksia. Ja sen voisin vielä tässä painottaa, että jos tuntuu siltä, että tämä on niin kuin iso haaste ja näin lyhyellä aikavälillä, että toki myös se on hyvä asia, jos teillä on nyt jo joku toimiva ohje, jonka haluatte jakaa ja ehkä pikkasen jalostaa sitten tätä kilpailua ajatellen, niin myös sellaisia töitä voitte meille lähetellä. Mutta tässäpä tämä sitten. Eli nyt sitten vaan tähän haasteeseen tarttumaan.